Hei! Tervetuloa eduskunnan kirjaston järjestämään koulutukseen. Olen informaatikko Päivi Erkkilä ja aiheenani on haku digitoiduista valtiopäiväasiakirjoista. Aloitetaan. Aluksi kerron hieman valtiopäiväasiakirjoista. Eli valtiopäiväasiakirjoihin sisältyvät eduskunnassa käsiteltyjen asioiden asiakirjat, eli siis hallituksen esitykset, valiokunnan mietinnöt, kirjalliset kysymykset ja niin edelleen, täysistuntopöytäkirjat sekä hakemistot. Ja tässä kuvassahan on hieno aukeama vuoden 1917 toisilta valtiopäiviltä 6. joulukuuta. Ja jotain, siis tällaisia on ne asiakirjat, joita me sitten haemme näissä digitoidussa valtiopäiväasiakirjapalvelusta. Haussa on huomioitava se, että valtiopäiväasiakirjoja merkitään nykyään niin, että ensin on asian tunnus, niin kuin hallituksen esitys, HE, sitten asian numero ja sitten kautta viiva vuosi, eli HE 123/1995. Tällaista esitystapaa ei näissä vanhemmissa asiakirjoissa ole, eli tällä tavalla helpolla tavalla emme voi hakea digitoituja valtiopäiväasiakirjoja. Sitten niin asiakirjat on vuoden 1975 ensimmäisiin valtiopäiviin asti koottu yhteen. Eli tarkoittaa sitä, että hallituksen esitystä seuraa siihen liittyvät valiokuntamietinnöt ja eduskunnan vastaukset. Ne on kiva, ne löytyy helposti samasta paikasta. Mutta 75 toisilla valtiopäivillä siirryttiin toisenlaiseen asiakirjojen ryhmittelyyn. Ja niinpä asiakirjat ovatkin eri osissa. Mä näytän tästä havainnollisen kuvan. Eli nämä kuvat on tästä lataustoiminnosta. Sen avulla saa tällaiset hienot oivaltavat esimerkit tästä, että mitä tämä ryhmittely on ollut ennen ja jälkeen. Tässä on esimerkki vuoden 1948 valtiopäivävuodesta, ja tähän on klikattu haettavaksi kaikki dokumentit, mitä löytyy, eli asiakirjat. Ja on asiakirjat, pöytäkirjat, liite ja hakemisto. Sitten otetaan 1975 valtiopäivien jälkeen toinen esimerkki. Tämä on vuodelta 1981, ja näitä asiakirjatyyppejä onkin nyt sitten hallituksen esitykset, kertomukset, valiokuntien mietinnöt ja lausunnot, eduskunnan vastaukset ja kirjelmät ja niin edelleen. Aika paljon yksityiskohtaisempaa. Tästä en sitten näitä haettavia, ladattavia dokumentteja ottanut esille ollenkaan, koska lista olisi aika pitkä. Ja mitä nämä digitoidut valtiopäiväasiakirjat sitten pitää sisällään? Tässä on kaikki suomen- ja ruotsinkieliset valtiopäiväasiakirjat valtiopäiviltä 1907 vuoden 2000 valtiopäiviin asti. Ja 1907 on hyvin luonteva ajankohta aloittaa tämä, koska silloin kokoontui ensimmäisen kerran yksikamarinen eduskunta. Sitä ennen Suomessa oli ollut säätyvaltiopäivät. Kaikki valtiopäiväasiakirjat jo, mutta tässä ei ole valiokuntien saamia lausuntoja, asiantuntijalausuntoja, niitä kannattaa kysyä eduskunnan arkistosta. Digitoituihin valtiopäiväasiakirjat 1907-2000 palveluun pääsee eduskunnan verkkosivuston etusivulta. Ja se on mennä vähän eduskunnan verkko-osoituun www.eduskunta.fi. Ja sitten täällä on tällainen osio kuin valtiopäiväasiat ja asiakirjat. Ja tässä on tällainen haku digitoidut valtiopäiväasiakirjat 1907-2000. Klikkaamalla sitä saadaan tämä etusivu auki. Ja tässä on heti nämä kaksi tapaa, millä näistä haetaan. Ja sitten on lyhyt esittely tähän palveluun. Ja sitten täällä on vielä ohjeita ja vinkkejä. Ja jos ajatellaan, että pärjätäänkö me tällä sitten, ei, vaan tarvitaan myös eduskunnan hakupalvelusta, josta löytyy käsittelytietoja vuodesta 1919 lähtien. Sitten haku PDF:n sisältä tapahtuu Ctrl+F-toiminnolla ja löytyneiden PDF:ien linkit voi lähettää eteenpäin.
Ja kerrotaanpa vielä näistä kahdesta eri tavasta lyhyesti. Latauksen lähtökohtana on valtiopäiväasiakirjan iteet. Tämä on kätevä silloin, kun on tiedossa asiakirjan numero, esimerkiksi hallituksen esitys 14 vuodelta 1939, ja myös aihehaussa hyvä, varsinkin jos ajankohta on melko tarkasti selvillä. Haku on ihan erilainen. Se on vapaa tekstihaku ja sen lisäksi tehdään rajaukset kielen, asiakirjatyypin ja valtiopäivävuoden mukaan. Tarkastellaan ensin latausta. Eli kun digitoituja valtiopäiväasiakirjoja lähtee lataamaan, valitaan ensin ajanjakso ja sen jälkeen yksittäinen valtiopäivävuosi ja sitten vielä yksi tai useampi asiakirjatyyppi. Lataustuloksessa on listattuna painettuja valtiopäiväasiakirjaniteitä PDF-liikkeinä. Ja yksi linkki on esimerkiksi niin kuin tällainen, valtiopäivä 1918, asiakirjat 3. Ja sitten käydään heti esimerkin kautta läpi tämä lataustoiminto. Eli asiakas tarvitsee hallituksen esityksen 72/1975 ja siihen liittyvät valiokuntamietinnöt. Tehdään ensin haku tästä eduskunnan verkkohakupalvelusta. Ja tämänkin annetaan ladata ensin jonkin aikaa ja sitten tehdään haku suoraan. Laitetaan tähän lainauksiin HE 72 vuodelta 1975 lainaukset kiinni ja klikataan hakua. Ja tämä on hirveän ystävällinen palvelu. Me tarvitsemme tämän vuoden 1975 ensimmäisten valtiopäivien asiakirjat tai tämän hallituksen esityksen käsittelytiedot. Emme tätä toisten valtiopäivien, mutta tämä avulaisesti tuo sitten kummakin kuitenkin. No niin, klikataan tämä auki. Ja mitä me saadaan tältä käsittelytiedoista? Me saadaan tältä hallituksen esityksen nimi. Eli jos ajattelee, että tässä voisi keskiön ottaa tuon lapsen elatusavun turvaamisesta. Ja sitten täällä on huomautus. A2, joka tarkoittaa sitä asiakirjaa osaa 2. Ja jos nyt sitten jatketaan tähän lataukseen, niin valitaan tästä palvelusta lataustoiminto. Eli se on tässä. Ja sitten kun tämä oli 75, otetaan tämä. Ja tähän laitetaan vielä se valtiopäivävuosi. Se uskollisesti tuo sen vuoden, joka tuohon on merkitty, että aina silloin tällä joskus unohtuu laittaa se, mutta ei nyt. Ja sitten tässä on nämä vuoden 75 asiakirjat suomeksi ja ruotsiksi. Avataan tämä osa 2. Ja tässä on 582 sivua. Me ei kuitenkaan tarvita 582 sivua, vaan haetaan Ctrl F-toiminnolla, eli etsit-toiminnolla. Ei haeta mitään lakivaliokuntaa, vaan haetaan elatusavun. Ja mennään tällä nuolinäppäimellä alaspäin, jotta saadaan juuri se. Elatusapuun liittyy tietenkin raha ja sitä kautta tässä nyt on budjettia ensin. Mutta tästä näin näemme, että tässä on vuoden 75 valtiopäivien hallituksen esitys numero 72. Tämä on tällainen lyhyt hallituksen esitys, ja koska se koskee vain yhden pykälän muutosta. Tähänkin kuitenkin liittyy valiokunnan mietintö. Eli tässä on sosiaalivaliokunnan mietintö numero 13 liittyen tähän hallituksen esitykseen. Ja sitten täältä löytyy vielä suuren valiokunnan mietintö tähän hallituksen esitykseen liittyen. Sekä vielä päätteeksi on eduskunnan vastaus. Hyvin monipuolista. Tämän jälkeen, kun lataustoiminto toimii näin simppelisti, niin seuraavaksi katsommekin sitten tätä haetoimintoa.
joka on vapaa tekstihaku, ja siihen liittyy sitten rajaukset, jotka pitää siis tehdä kielen, asiakirjatyypin ja valtiopäivävuoden mukaan. Tuosta valtiopäivävuodesta voidaan neuvotella. Hakutuloksen linkkeistä pääsee valtiopäiväasiakirjojen PDF-versioihin, jotka on pilkottu 100 sivun mittaisiksi. Tämä on suuri ero tässä hakutoiminnossa verrattuna lataustoimintoon, jossa ladataan kokonainen NIDE, jossa saattaa olla 1500 sivua, mutta tässä kone joutuikin raksuttamaan vain 100 sivun mittaisia PDF-versioita. Hakusana näkyy korostettuna PDF:ssä ja aineistoa on paljon, siksi kannattaa rajata tarkasti niin kuin pystyy. Ja apua tässä myös kannattaa haussa käyttää apuna eduskunnan hakupalvelua. Ja jotta tekisimme heti suoraan, käytämme hyväksi sitä verkkopalvelua, niin tehtävänä on löytää hallituksen esitys siirtoväen asuttamiseksi. Ensin haetaan, että mikähän hallituksen esitys se oikein on ja koska. Meillä on niin kuin semmoinen aavistus, että tämä nyt varmaan liittyy jotenkin 40-lukuun. Joo, ehkä. Ja tehdäänkin tällainen haku. Meillä on tiedossa, että on kyse siirtoväestä ja sen asuttamisesta. Niin kirjoitetaan tänne noin, siirtovä ja asut. Ja tehdään haku. 538 tulosta on kyllä liikaa, mutta me etsimmekin vain hallituksen esitystä. Tässä on valittu relevanssi, eli tässä tulee niin kuin tällaiset keskeiset asiat, hallituksen esitykset ensin. Ja kun katsotaan näitä vaihtoehtoja, niin tämä hallituksen esitys 41 vuodelta 40 on siirtoväen pika-asutuslaiksi. Otetaan siitä käsittelytiedot. Ja mitä me tarvitaan näistä käsittelytiedoista, kun on hausta kyse? Me tarvitaan tämän hallituksen esityksen nimi. Otetaan tämä tästä vaikka kopioiden. Ja mennään siihen hakuun. Ja kirjoitetaan tähän se siirtymään pika-asutuslaiksi ja laitetaan se lainausmerkkeihin. Valitaan kieleksi suomi. Ja sitten tämä on valtiopäiväasiakirjat ennen vuotta 1975. Ja tarvitsemme asiakirjaa. Eli tässä päinvastoin kuin tuossa latauksessa valitaan se asiakirja, jota haetaan. Eikä tehdä niin, että otetaan pois ne, joita ei tarvita. Valitaan täksi vuodeksi 1940 ja sitten tehdään haku. Tässä onkin sitten heti ensimmäinen linkki, on tämä oikea, eli hallituksen esitys eduskunnalle siirtyvän pika-asutuslaiksi. Tämä on se linkki, jonka voi lähettää eteenpäin, aivan niin kuin niitä PDF-niteitä voi lähettää eteenpäin. Helpompi lähettää näitä. Ja sivu 381, kun tämä on 100 sivun satsi, niin tämä alkaa sivulta 81. No, sitten me haluttaisiin kyllä oikeastaan ne valiokuntamietinnöt myös. Tämä on näin vanha, niiden, ne on heti tämän hallituksen esityksen jälkeen. Mutta tämä asia on ollut suuri ja vakava asia, jota on jouduttu perustelemaan ja käsittelemään tosi pitkään. Ja niinpä käy niin, että tämä hallituksen esitys jopa loppuu kesken. Mutta täältä on seuraava PDF ja saadaan tähän alkuun. Jatketaan sitten suoraan tätä hallituksen esitystä, joka edelleenkin vain jatkuu. Mutta sitten tässä perässä on maatalousvaliokunnan mietintö. Suuren valiokunnan mietintö ja eduskunnan vastaus. Ja haku toimii mun mielestä oikein näppärästi silloin, kun se onnistuu. Tällainen hyvin tarkka, eksakti haku varsinkin. Mutta sitten tämä palvelu digitoidut valtiopäiväasiakirjat 1907-2000 on täysin suomenkielinen. Palvelu. Luvataan kyllä kuitenkin, että siellä on myös ruotsinkieliset asiakirjat
Ja niin siellä onkin. Eduskunnan verkkopalveluhaussa ruotsinkieliset hallituksen esitykset ja valiokunnan mietinnöt ja lausunnot ovat vuodesta 1991 lähtien vasta. Eli ruotsinkielisiä asiakirjoja haettaessa tämä digitoidut valtiopäiväasiakirjat on aivan ykkönen, sanotaan näin. Ja meille tulee aina aika usein sellaisella pyyntö, että hei, tarvitsen hallituksen esityksen 10/1984, saisinko sen ruotsinkielisenä? Ja niinpä me sitten haetaan ja löydetään asiakkaalle nämä hallituksen esitykset. Tuo RP on Regeringens proposition, joka on siis vastine tälle HE-lyhenteelle. Eli jälleen kerran menemme lataussivulle ja haemme sieltä 84 täällä. Ja täällä me tarvitaan vain hallituksen esitykset, emme halua ladata mitään muuta. Meinasi jäädä tuo vuosi tuohon. Kaikki vaan pois. Ja sitten hallituksen esitykset. Ja kun hallituksen esityksen numero on 10, niin voidaan ajatella, että se on ensimmäisessä asiakirjassa. Ja tässä näkyy, että tässä on 5 asiakirjaa suomeksi ja 5 asiakirjaa ruotsiksi. Otetaan tästä tämä 2. Ja sitten odotetaan hetken aikaa, että se latautuu. Latautuu kyllä varmasti. Katson, että mä saisin tuosta nopeampaa. Joo. Ja meillä on ainut tieto, mikä meillä on, on se hallituksen esityksen numero. Eli haetaan sillä Ctrl F ja kirjoitetaan tähän näin. NR10. Ja tämä vie suoraan sen hallituksen esityksen kohdalle. Mutta oikeastaan halutaan muutakin tästä kuin tämä hallituksen esitys. Tarvittaisiin valiokunnan mietinnöt myös. Eli tämä ei riitä, tämä hallituksen esitys. Ja nyt mentiin vähän eteenpäin liikaa. Ja me ei tiedetä näiden valiokuntamietintöjen nimiä eikä numero tai numeroa ei tiedetä. Vähän hankalaa lähteä hakemaan niitä. Ja jätin näyttämättä tuosta hallituksen esityksestä yhden asian. Eli tässä näin nähdään, että tämä on Ändring av sjölagen. Hirveän keskeinen toiminta. Noniin. Mutta jos mä haen tästä näin, näitä ei löydy näitä ruotsinkielisiä. Pitää hakea tällä suomenkielisellä 10/1984. Noin. Ja otetaan tästä aina nämä käsittelytiedot. Ja tämä kun on tällainen, tämä on jo tässä verkkopalvelussa mukana oleva asia, niin tämä on hieman toisenlainen ja eri tavalla rakennettu. Täällä ei ole mitään viittauksia mihinkään painettuun asiakirjaan. Mutta saamme selville, että lakivaliokunnan mietintö on annettu ja sen numero on 1 tältä vuodelta 1984 ja suuren valiokunnan mietintö on numero 12 vuodelta 1984. Nämä valiokunnat on aina rakennettu sillä tavoin, nämä on niteet, että näillä on tietty järjestys. Lakivaliokunta on ihan kärjessä, mutta suuren valiokunnan mietinnöt on kyllä viimeisenä. Mutta se ei me nyt käytetäänkin sitä hakupalvelua ja haetaan sanalla sjölagen. Tätä ei tarvitse laittaa mihinkään lainausmerkkeihin. Sitten valitaan kieleksi ruotsi. Ja tämä on valtiopäiväasiakirjat vuoden 1975 jälkeen. Ja valitaan tästä tämä valiokunnan mietinnöt ja lausunnot. Tähän vielä laitetaan vuodeksi 1984. Ja tehdään haku. Ja tämä sivu 171.
niin tästä heti on lakivaliokunnan lagutskottets betänkande numero 1. Ja tämä liittyy juuri tähän Sjölagenin muutokseen. Avataan tämä ja tarkistetaan vielä. Joo, kyllä tältä löytyy. Nimenomaan päästään suoraan tähän lakivaliokunnan mietintöön. Tämä ei kyllä tietenkään meille riitä, koska me tarvitaan myös se toinen valiokunnan mietintö. Ja se löytyykin sitten, koska nämä valiokunnan mietinnöt on näin laitettu. Valiokunnat on eri järjestyksessä näissä niteissä ja suuri valiokunta on viimeisenä, jonka asiakirjat sitten ovat. Niin kelataan vaan aina vaan alaspäin. Ja saadaan sitten ihan viimeinen tulos. Suuren valiokunnan mietintö 12 liittyen tähän merilain muutokseen. Ja tämä vie aivan väärälle sivulle. En tiedä, mistä nämä johtuu, että ne vie mille tahansa sivulle, mutta tämän PDF:ssä voi suoraan vaihtaa tätä numeroa ja niin tulee vastaan tämä suuren valiokunnan mietintö ruotsiksi. Seuraavaksi katsomme sitten näitä hakemistoja. Ja se on hyvin keskeinen asia näitä, myös näitä digitoituja valtiopäiväasiakirjoja. Ne löytyvät pöytäkirjojen viimeisen osan lopusta ennen vuotta 72 toisia valtiopäiviä. Mutta tätä palvelua varten ne löytyvät myös erillisinä hakemistoina, eli ne on digitoitu sitten sieltä pöytäkirjan viimeisestä osasta. Hakemistossa on sitten henkilöhakemisto ja asiahakemisto. Henkilöhakemistossa on esimerkiksi kansanedustajia, edustajista tiedot, mistä valittu, mistä vaalipiiristä, aloitteet ja lausunnot ja valiokuntajäsenyydet. Eli hakemistosta on helppo tarkistaa kansanedustajan valtiopäivätoimet. Asiahakemistoon on koottu yhteen samaan asiaan liittyvät valtiopäivätoimet asiasanan yhteyteen. Ja sitten siinä on katso viittaukset. Mä näytän esimerkkinä vuoden 1980 hakemistoa. Ihan mitä tietoja tässä hakemistossa oikein ovat. Tämä on siis vuoden 1975 valtiopäivien jälkeen, eli tämä on alun perinkin painettu erillinen hakemisto-osa. Ja tässä oli tuo sisällysluettelo ohjeita, kerrotaan miten on tiedot esitetty asioista ja sitten valtioneuvostojäsenistä ja kansanedustajista, mitä tietoja, lyhenteet toki kerrotaan. Sitten kerrotaan, minkälaiset sidotut valtiopäiväasiakirjat ovat vuoden 80 valtiopäivillä. Tätä voidaan tarvita myös joskus. Sitten tulee tämä asiahakemisto, jossa ensin käydään läpi hallituksen esitykset. Ensin on edellisiltä valtiopäiviltä, eli siis vuoden 79 valtiopäiviltä vielä käsiteltävänä olevat hallituksen esitykset. Ja sitten tulee vuoden tämän 80 hallituksen esitykset. Ja näistä on muun muassa tällaiset tiedot. Laki tulo- ja varallisuusverolain 22. pykälän muuttamisesta on valtiovarainvaliokunnan mietintö 3, suuren valiokunnan mietintö numero 3 ja eduskunnan vastaus. Ja tässä on sitten vielä viittaukset pöytäkirjoihin, kirjojen sivunumeroihin. Ja niin, tämä on tietenkin oikein hyvä, tärkeää tällainen tieto. Ja sitten niin täällä on tämä henkilöluettelo, joka alkaa ministereiden tiedoilla. Ja Uusitalo Eino, Paavo Väyrynen on ollut ulkoasiainministerinä. Ja täällä on hienosti kerrottu vastaukset kirjallisiin kysymyksiin, vastaukset suullisiin kysymyksiin ja lausunnot, mitä hän on antanut. Ja sitten tässä on huomautus myös, että katso hänestä myös kansanedustajana. Kun on eduskunnan jäsenet ja senten tiedot, niin se alkaa puhemiehellä ja Johannes Virolainen on ollut puhemiehenä. Hänestäkin myös kerrotaan tässä kaiken maailman asiat. Ja sitten myös hänen puheensa jää hyväissanat, sivu 4230. Ja varapuhemiehet. Ja sitten alkaa sitten ihan kansanedustajien tiedot,
vaalipiiriä niin edespäin ja aloitteet. Ja sitten myös lausunnot, josta kerrotaan, mihin asiaan tämä lausunto liittyy. Tämä on hieno asia, että tämä ei niissä vanhemmissa hakemistoissa ole. Mutta mennään eteenpäin ja haetaan, kerrotaan hakemistosta vielä semmoinen seikka, että nämä lataustoiminto ja hakutoiminto on vähän eri asia, kun on kyse hakemistoista. Eli lataustoiminnolla haetaan vain yhden valtiopäivän vuoden hakemistosta. Sen sijaan hakutoiminnolla voi hakea esimerkiksi hakemistosta kohdistaa kaikkiin ennen vuoden 75 toisia valtiopäivä olleisiin hakemistoihin tai sitten niiden jälkeen. Tästä kyllä seurauksena on, että hakutulokset ovat suuria. Esimerkiksi hakukansaneläkelaitos kohdistettuna hakemistoihin ennen vuotta 75 toisia valtiopäiviä tuottaa 16 sivua hakutuloksia, joita on yhteensä 158. Ja tämä siis oli ennen 75 toisia valtiopäiviä. Mä yritin tehdä sitä vastaavaa hakua sitten näistä 75 valtiopäivästä lähtien, niin tämä kone ei suostunut hakemaan sitä ollenkaan. Ilmeisesti tehtävä oli liian suuri. Mutta mä niin ajattelin, että voisi niin yhtenä esimerkkinä tästä hakemistosta olla Miina Sillanpään ensimmäinen puheenvuoro eduskunnassa. Minä kumminkin käytän puheenvuoroa. Miina Sillanpään ja kansalaisvaikuttamisen päivä on 1. lokakuuta, eli meiltä kysytään tätä, ei nyt joka vuosi, mutta silloin tällöin. Ja lähdetään latauksessa vuoden 1907 hakemistosta liikkeelle. Ja otetaan täältä niin 1907, ja otetaan valtiopäivän vuosi 1907 ehdottomasti. Ja hae ladattavat dokumentit. Ja tässä meillä sitten on vuoden 1907 hakemista. Jäsen- ja asialuettelot. Nämä on hienoja asiakirjoja. Sitten tästä haetaan Sillanpää. Ja heti paikalla se löytääkin tämän tiedon, mitä haluan näyttääkin. Laitetaan isommaksi, että näkyy kunnolla. Eli tässä niin kuin näkee, mitä jäsenluettelossa kerrotaan kansanedustajasta. Etunimeä nyt ei suinkaan kerrota, mutta toimittaja, mistä vaalipiiristä, Uudenmaan vaalipiiristä ja sitten valiokunnat ja sitten lausunnot. Eli lausunnot ovat näitä puheenvuoroja. Ja nämä toinen, kolmas ja neljäs viittaa pöytäkirjojen eri osiin. Eli tästä voimme päätellä, että Miina Sillanpään ensimmäinen puheenvuoro on pöytäkirjojen toisessa osassa, sivulla 508-510. Okei, nyt meillä on tämä viitetieto selvillä, mutta se ei kyllä riitä. Tarvitsemme myös sen itse puheen. Se kannattaa tehdä niin, että palaa tähän äskeiseen hakutilanteeseen, lataustilanteeseen ja valitseekin pöytäkirjat ladattavaksi. Ja täällä on pöytäkirjat, sitten kakkonen, avataan se. Ja tähänkin tehdään sitten haku, Ctrl F ja Sillanpää. Ja se menee suoraan tähän kohtaan. Minä kumminkin käytän puheenvuoroa, liittyy siihen, että asiasta, joka oli liittynyt Miina Sillanpään hyvin tärkeäksi kokemaan asiaan, eli kodeista aviottomia äitejä varten. Tästä oli keskusteltu sen verran, että puhemies huomautti, että eiköhän siirrytä seuraavaan asiaan ja lopeteta tästä keskustelu. Ja niinpä moni edustaja sitten luopui puheenvuorostaan. Mutta edustaja Sillanpää, minä kumminkin käytän puheenvuoroa. Voi olla, että tämä puheenvuoro on klassikko juuri tämän alun takia. No. On kyllä paljon yksinkertaisempikin tapa hakea tämä Miina Sillanpään puheenvuoro. Mennään hakuun. Ja sitten siellä kirjoitetaan tänne vaan, kirjoitetaan toi Ed Sillanpää, jonka me näimme äsken tuolla käytettävän tuossa pöytäkirjassa.
Näin. Sitten Suomi ja pöytäkirja. Ja tähän laitetaan vielä varmuuden vuoksi 1907 tuohon. Ja sitten hae. Ja tämä tietenkin antaa suoraan tämän puheen. Mutta miten se käy, kun klikataan tätä? Sivu 3, ja tuo oli äsken maininta sivusta 74. No ei se nyt niin voi olla. Otetaan tästä tämä 74. Ja saadaan tämä Sillanpään puheenvuoro. Kuten huomaatte, Ed House, siis Haussa nämä aina tulee nämä hakutermit korostettuiksi. Jossain vaiheessa oli niin, että näitä kansanedustajia haetaan harvennetuilla kirjaimilla, eli lainaussulkeisiin ja jokaisen kirjaimen jälkeen välilyönti. No, miltä se näyttää hakutulos silloin, kun jokainen K on esimerkiksi värjätty? Eli mun käsittääkseni sitä ei tarvitse enää tehdä sillä tavoin, mutta oli kyllä aikamoinen. Ja tämä on sitten niin helposti tässä näin. Tuosta noin näkyy aina tuo sivunumero, jossa mennään. Näytän vielä tällaisen, siis, että on tilanteita, joissa tarvitaan sekä hakemistoa että sitten hakua. Ja näin ihan kannattaa toimia. Eli tarvitaan lakivaliokunnan mietintö 5, 1972. Valitaan ensin lataa, koska me ei saada haettua sitä tuolla jutulla tuosta hakupalvelusta. Niin otetaan täältä tämä vuosi 72. Muistetaan merkitä se tuohon. Ja se on asiakirjoissa. Ja hae ladattavat dokumentit. Anteeksi, ei. Mä haetaan hakemisto. Ja sitten niin, laitetaan tänne Ctrl+F, kun me tarvitaan se lakivaliokunnan nimi tai numerot, niin haetaan täältä, että lakivaliokunta. No niin, kirjoitin väärin, ei silloin löydä yhtään mitään. Joo. Ja mennään sitten seuraavaan. Ja täältä on heti sitten löytyy tämä lakivaliokunta. Mä laitan sen suuremmaksi, että se näkyy paremmin. Ja mitä täällä hakemistossa lakivaliokunnasta kerrotaan muun muassa sen jäsenet. Ja ketkä on ollut siis lakivaliokunnan jäseniä. Myös varajäsenet. Sitten täällä on kaikki mietinnöt täällä hakemistossa. Ja koska me tarvitsemme lakivaliokunnan mietinnön numero 5, niin tästä saamme sen nimen. Laiksi rikoslain täydentämisestä eräillä yksityiselämän suojan loukkaamista koskevilla rangaistussäännöksillä. Ja tällä tiedolla me voimme sitten hakea tätä hakupalvelusta. Ja kirjoitetaan siihen yksityiselämän suojan. Ja laitetaan sekin sitten lainausmerkkeihin. Valitaan kieleksi suomi. Ja tämä on siis asiakirja, jossa valiokuntamietinnöt ovat. Ja tähän vielä se 1972. Ja haetaan. Ensin on vähän sisällysluetteloa. Sitten alkaa tämä hallituksen esitys aiheesta. Siihen näin hienot viittaukset. Ja tässä sitten sivu 95. On lakivaliokunnan mietintö numero 5 hallituksen esityksen johdosta. Sitten
avataan tietenkin, että saadaan se koko asiakirja esille. Ja tämä vie suoraan hallituksen esityksen kohdalle. Mitä jos laitettaisiin se suoraan menemään siihen lakivaliokunnan mietintöön, joka oli sivulla 95. Ja tässä meillä on sitten tämä lakivaliokunnan mietintö. Me ollaan nyt käyty sitten läpi niin kuin yleiskuvat tästä digitoidusta valtiopäiväasiakirjoista, hakemisesta, lataa- ja hakutoiminto ja sitten vielä hakemisto. Mutta sitten on vielä yksi hyvin keskeinen, eli tallennus. Nämä asiakirjat on laajoja, varsinkin lataustoiminnolla. Ne latautuu itse asiassa paljon hitaammin kuin mitä tässä koulutuksessa nyt on. Mä oon ladannut ne valmiiksi koneelle, niin ne tulevat sitten nopeasti. Mutta jos haluaa tallentaa, niin vain lataustoiminnolla haetut asiakirjat voi tallentaa. Eli ensin haetaan sitten se asiakirja. Meillä on tietenkin haettuna valmiiksi se asiakirja, jota halutaan. Ja nyt sitten mä ajattelin, että ei tämä vaan. Tämä. Ei, tämä ei ollut. Joo, eli näyttää erilaisilta nämä haun ja latauksen kautta tulleet dokumentit. Ja tässä on tämä Sillanpään puheenvuoro. Ajattelimme, että tämä on hyvä tallennettavaksi. Ja ensin katsotaan, kun lähdetään tallentamaan, niin nämä PDF-numerot. Se alkaa sivulta 74. Ja päättyy sivulla 76. Niinpä tehdään niin, että klikataan oikealla painikkeella tätä tulosta. Valitaan tämä tallenna PDF-muodossa. Ei suinkaan haluta koko pöytäkirjaa, vaan valitaan tähän, että muokattu. Ja sitten tähän laitetaan sivut 74-76. Sitten se tuo sen esikatselun, että voi tarkistaa, että on ihan oikeaa paikkaa tallentamassa. Ja täällähän se Sillanpään puheenvuoro sitten on. Ja sitten vaan tallennetaan. Eli valitaan tallennuspaikka ja tallenteelle nimi. Ja tämän jälkeen se on omalla työasemalla käytettävissä. En nyt kuitenkaan lähde tallentamaan sitä. Ja sitten näytän muutaman hyödyllisen linkin tai neuvon tai vinkin. Ja ensimmäisenä on tietenkin tämä ohjeet palvelun käyttöön. Joka on ihan tuossa. Ja se on siinä digitoidut valtiopäiväasiakirjat palvelun etusivulla on suoraan linkki tähän. Täällä kerrotaan, että palvelu ei toimi Internet Explorer-sivulla tai selaimella. No tällaista selainta ei tällä hetkellä enää ole olemassa. Mutta esimerkiksi mulla nyt tämä on Chrome. Chromella olen käyttänyt tätä. Ja täällä on sitten hyvin yksityiskohtaiset ohjeet ja pikaohjeet tämän tästä hakemisesta. Oikein hyvä asiakirja. Sitten täällä on myös valtiopäiväasiakirjatietopaketti, joka on eduskunnan kirjaston kokoama laatima. Ja tässä näin siis vaikka kuinka ollaan tässä digitoidusta valtiopäiväasiakirjoista kyse, niin meitä kiinnostaa ehdottomasti tämä painetut valtiopäiväasiakirjat johtuen juuri siitä, että digitoinnissa on tehty yksi valtiopäiväasiakirja niiden kerrallaan. Ja niinpä katsomme, mitä täältä löytyy. Täällä kerrotaan, mitä valtiopäiväasiakirjan rakenteesta ja säätyvaltiopäivillä, sitten vuoteen 75 ja sitten 75 toisesta valtiopäivästä lähtien ja nämä hakemistot. Keskeiset välineet siihen, kuinka löytyy valtiopäiväasiakirja digitoidusta valtiopäiväasiakirjoista. Sitten täällä on myös tällainen käytön opas, jossa on sitten tällainen taulukko, missä niteessä mikäkin valtiopäiväasiakirja sitten voikin löytyä.
Ja täällä on esimerkiksi tällainen kuin ministeriöiden päätökset eduskunnan tietoon saatetut. Ja löytyvät osasta A3, 2.3, eli asiakirjojen kolmannen osan kolmannesta osasta. Ja sitten taas, niin mitä 75 jälkeen. Tästä voi olla jotakin hyötyä. Ja tässähän on sitten myös tässä nämä sisällöt. Kerrotaan, mitä mikäkin on. Mikä on eduskunnan kirjelmä, mikä on eduskunnan vastaus, eduskunnan päätös, jatkokirjelmä ja niin edespäin. Tästä voi olla tämän terminologiankin kautta hyötyä. Ja sitten on vielä tämä hakupalvelu, jota olemme tässä muutaman kerran jo käyttäneet. Ja se, mikä siinä on keskeistä, on tietenkin tämä, että sieltä löytyy nämä käsittelytiedot, josta saamme siis näiden hallituksen esityksen nimen. Ja sitten niin myös valiokuntien mietintöjen numerot. Ja vuodesta 70 lähtien kaikista asioista löytyy nämä käsittelytiedot. Sitten tämä oli näistä syksyn 2022 koulutuksista toinen. Viikko sitten oli Kristiina Hakala piti koulutuksen Miten löydän eduskunnan asiakirjoja. Viikon päästä on lainsäädäntöprosessin tiedonlähteet, jonka pitää Erika Pärström. Ja marraskuun lopussa 29. marraskuuta on EU-asioiden käsittely Suomessa, jonka Tommi Peuhkurinen pitää. Ja suosittelen näitä kaikkia lämpimästi. Ja mulla oikeastaan ei ole tässä enää muuta kuin, että aineiston saat minulta sähköpostista. Ja sitten palautteet tästä koulutuksesta voi lähettää tuohon sähköpostiin tai sitten eduskunnan kirjaston palautetta kirjastolle lomakkeella. Jos tulee ongelmia näiden valtiopäiväasioiden tiedonhaussa tai muutenkin tarvitsee apua tiedonhakuun, niin voi kannattaa ottaa yhteyttä eduskunnan kirjaston tietopalveluun. Sähköposti kirjasto.tietopalvelu@eduskunta.fi. Kiitos.